Kato moro! Tervetuloa uuden pariin! Pitkästä aikaa uutta videota ja tällaista vähän normaalimpaa videota, niin kuin näette. Ja niin kuin otsikosta päätellen voitte jo arvatakin, niin tänään puhutaan vähän kameratarvikkeista ja kuvauskalustosta ylipäätä. Eli englanniksi what's in my camera bag, eli mitä mun kamerarepusta löytyy ja millä kaikilla laitteilla mä kuvaan näitä videoita. Eli kamera siellä ruudun toisella puolella. Eli just se kamera, millä mä kuvataan videota nyt tällä hetkellä. Plus sitten mulla on GoPro erikseen, jos vielä katsottamaan. Niin käydään vähän läpi ne kaikki tarvikkeet ja katellaan. Ja kaikista tuotteista tulee linkki tuolla alas. Mä voin linkata tohon just hetkiin. Lähdetään vaikka liikkeelle tästä mun koneesta, millä mä videota editoin. Eli mun biisti, rakas, ihana mussukka. Mä MacBook. Mun Macki, Applen MacBook Pro 16-tuumainen kone. Eli tää on tosiaan uusi MacBook, mitä Apple on tällä hetkellä julkaissut. Mä hommasin tän pari kuukautta sitten. Tästä oli itseasiassa videokin mun YouTube-kanavalla, mutta käy tsekkaa sieltä. Tällainen biisti, hieno taustakuva. Nen kautta iiket haltuu Elo Ilari ja Ilari Elo kahdella olla. Tää minkä tsekkaa nää, niin päästä kattoo vähän kuvia. Tämmönen kone, tää hoitaa mun videoeditoinnin. Tää on ihan biisti. Tää jaksaa hoitaa 4K, jopa 8K. Pystyy ihan kevyesti editoida, täällä ei mitään ongelmia. Tästä tosiaan oma video on semmonen nopea footage, b-rolli löytyy, mä linkkaan sen tuohon ylös. Itse asiassa tänne puolelle, anteeksi, tänne puolelle. Sitten videon otsikon mukaisestikin, eli mitä mun kamerareppusta löytyy. Eli ihan ensimmäisenä, mikä tää reppu on. Eli tää on tosiaan Love Pron Tahoa BP150 mallinen kamerareppu. Tää on muistaakseni Love Pron pieninen reppumalli. Sitten on näitä laukkuja sun muita, mutta repuista tää on pienin. Kompaktein, mutta oikein näppärä, tähän mahtuu yhtään paljon tavaraa, niin tähän kokonaan. Tuonne käsimatkatavara mahtuu hyvin. Laitetaan vaikka tästä ulkopuolelta liikkeelle, eli täällä sivulta löytyy meiltä tämmönen Gorilla Body, Monopody, mikä Monkey Body tai ikinä onkaan. Eli tällainen perus pystyy pistää kameran ihan mihin asentoon haluaa, tolppaan, pöytään, tai sitten ihan vaan kolmijalkana pitää. Ja linkki tulee tuohon alas totta kai. Sitten päästään tänne toiselle puolelle. Täällä meillä on mikäs muukaan kuin Suomen kesä yllättää, niin tällainen pitää olla. Oho, valikka irti siitä. Mikäs muukaan kuin sateenvarjo, joka on paskana. Se on näköjään hajonnut. Rip sateenvarjo. Mutta ihan tässä häitetä päivää. Mennään seuraavaan asiaan. Eli lähdetään liikkeelle vaikka täältä etutaskusta, pikkutasku täällä. Täältä meiltä löytyy ensimmäisenä tämmönen GoPron jalusta, alusta, pokista pöydälle pystyy. Sitten löytyy näitä, mä oon saanut kuvauskalua kiinni, niin mä saan tosi eri värijuttuja. Mä voin tästä nopea näyttää. Mä en tiedä, tää vaihtaa väri tämmötti sininen. Tässä on eri väri, oranssi, tämmönen liilattava pinkki, mikä tää nyt on. Sitten löytyy tämmönen mikrokoutuliina, pystyy pyyhkiin linssin pinnat puhtaaksi. Sitten löytyy pulloavaaja muistaakseni. Joo, pulloavaaja. Täällä ei ollut vissiin muuta. Pikkutasku on tyhjä. Sitten päästään seuraavasti tähän keskimmäisen taskuun, eli näin. Täältä meiltä löytyy ensimmäisen totta kai lompakko. Se pitää aina olla mukana, ihan mihin meet. Lompakko tarvitaan aina. Sitten passi. Passi pitää olla aina mukana, jos lähtee johonkin reissuun, niin tää on hyvä olla, niin pääsee mahdollisimman vähillä ongelmilla eteenpäin. Kuulokkeet. Itse asiassa näistä mä oon tehnyt ennenkin videon. Se löytyy tosta linkistä. Voitte käydä tsekkaamassa. Nämä on tämmöset perus Bluetooth-kuulokkeet. Vastamelukuulokkeet. Jotkut sinne päin. Tosi näppärät. Menee päähän mukavasti ja editti kulkee. Nämä on tosiaan merkintään Procasterin jotkut NH80 olisi ollut. Tää löytyy verkkokaupasta muistaakseni. Mä linkkaan ne tähän alas kanssa. Kaikki muutkin. Roinat. Sitten täällä ei ollutkaan muuta näköjä. Mä oon tätä vähän siivannut tää reppua. Tää on niin hiton täynnä kaikkea roinaa. On täällä jotakin vielä. Johto. Tämmönen perus kaapeli kameraan, että saa materiaalit koneelle. Mä en tätä tarvi, kun mulla on muistikortin lukija, niin tää on tavallaan turha. Mutta se on ollut hyvä olla mukana, jos ei olekaan sitä kortin lukijaa mukaan. Sitten löytyy tämmönen montti, minkä pystyy kiinnittämään vaikka seinään. Sitten se saa GoPron kiinni tai kypärän. Ihan mihin vaan. Näitä on vaan kertynyt tänne reppuun jostain syystä. Sitten löytyy peruskaapeli vielä uspia. Sitten päästiin tänne viimeiseen osastoon. Täältä aukeaa tällainen hieno. Elikkä, tää on nyt vähän tyhjä, koska mun kamera on tuolla ja se valo. Mut mä näytän ne kohta teille erikseen. Mä oon tän vähän modannut itse oman laisiksi. Elikkä tästä puuttuu tällainen pahvi tai tämmönen pehmuste. Koska muuten mun runko ei mahtuisi tänne sisälle, koska toi on täydenkäinen runko. Plus siinä akkukahva, niin se ei mahtuisi tänne sisälle, niin mä otin tosta pois tämmösen pehmusteen. Lähdetään liikkeelle vaikka täältä koko repun pienin tasku, eli mä en tiedä, te varmaan näet tätä, mutta tässä on muistokortin kuva.
Eli tässä saa siis muistikortin. Sitten täältä löytyy salainen tasku. Löytyy ensimmäisenä tämmönen pussukka, mikä se onkaan. Fish Eye puhelinlinssi. Tämmönen, mikä saa puhelimeen kiinni. Mä voin tehdä tästäkin joku oma video, jos haluatte. Pistäkää kommentteja, jos et kiinnostaa Fish Eye linssin video. Tää on tosiaan laajakulma objektiivi. Linssi on tavallaan väärä sana, objektiivi on oikea sana. Ja makro puhelimelle. Tehdään nyt puhelimella on makro. Akkupankki. Tää pitää aina olla mukana varalta. Koska ei tiedä, jos akkupankki loppuu tai tässä koneeseen virtaa äkkiä jostain tai ihan mitä vaan, niin tää on tosi hyvä olla mukana. Tää on tuota Trustin 10 000 mAh akkupankki. Ja tossa on tabletille oma puhelimella oma latausreikä. Plus tässä on taskulamppu, tää on tämmönen oikein bonusmalli. Se ei nyt toimi, koska siinä ei ole akkua. Akkupankissa ei ole akkua. Miksiköhän ei, koska en ladannut tätä videota varten. Sitten löytyy tuohon Mackiin liittyen tämmönen, näyttää teille, adapteri. Elikkä kun uusimpiin Mackeihin nykyään ei ole enää USB-tä tehty, perus USB-tä, niin se on USB-C. 4 tällaista USB-C-paikkaa löytyy kummaltakin puolelta. Joten tavallaan persestä, mä en tiedä mikä tää Applen systeemi on näissä, mutta täytyy omistaa tällainen palikka, jos sä haluat saada tähän koneeseen työtä muistikortin kiinni, kuulokkeet, hiiren, näytön. Kaikki mitä tulee mieleen, niin pitää olla tällainen. Elikkä tässä on tosiaan USB-paikka, 2K USB 3.1, Gen 2 tai Gen 4, en muista speksejä tarkkaan. Sitten toi Thunderbolt-liitäntä tosta. Tuo SD-korttipaikka, micro SD, että saa GoPronkin muistikortin kiinni tähän. Ja sitten on AUX-paikka, mutta AUX löytyy myös koneesta, että se ei siinä saa mikään ongelma. Sitten on HDMI, eli sä saat tähän 5K-resoluutioon näytön kiinni maksimissaan, eli se on ihan vörtti. 5K-näytön saa kiinni. Tuossa koneessahan on siis, muistaakseni, ainakin kahdelle, kolmelle 5K-näytölle tuki. Eli ei muuta kuin pari näyttöä kiinni ja editti rullaa. Mennään eteenpäin, ettei videosta tuu hirveän pitkä. Sitten tämmönen GoPron. Onks tää nyt monopodi vai mistä kutsutaan? Tää on tämmönen kelluva malli, eikä olla, eli sä halusit uida sinne pohjaan hakemaan sitä kameraa. Niin tää ei maksa, mä en muista paljon tää maksaa. Niin mä voin tämänkin linkata tuohon alas, mä en muista missä tää on ostettu, mutta enköhän mä sen jostain löydä sen linkin tähänkin. Plus tää on ihan hyvä vlogaamisen, jos sä kuvaat näin vlogiin, niin tää on tosi niinku näppärä siihen homman kanssa. Sitten on tämmönen objektiivi. Tää on tosiaan Nikonin 55-200mm f4-5.6G. Eli tää on tosiaan kroppikennolle kameralla tehty aluperin. Mulla oli ennen siis Nikonin D3100-mallinen kamera. Mutta nykyään mulla on toi kamera, mikä kuvaa tää videon nytte, niin se on tosiaan täyskennollinen kamera. Se on D750, niin tää on muuten ihan jees, mutta kun se kuva rajautuu aika paljon, niin se on vähän silleen, onks siinä mitään järkeä sit kuvata täällä, mutta muuten tää on kaiken puolin ihan ok objektiivi. Tämmönen aika, no aika halpis objektiivi, mutta se toimii ihan ok, joten miksi mä en voi käyttää sitä. Mitä mä selitän, mutta you got the point. Ihan ok. Mä tsekkaan ton kameran nopea, kun tossa on ajasti menee välillä pois päältä. Okei, sit mennään eteenpäin. Sit löytyy runkotulppa. Siis se on vaan se suoja siihen, jos sulla on objektiivi kiinni rungossa, niin tää on se suoja siihen, ettei sinne mene likaisen kameran sisälle. Sitten mun kakkoskamera tällä hetkellä, eli GoPro Hero 5 Black. Tää on ollut mulla nyt, mitähän monta vuotta tää on ollut, 2-3 vuotta tää on ollut mulla, eli perus GoPro, kaikki tietää GoPro Hero 5. Ihan hyvä laatunen kuva. Tätä ei vissi enää myydä missään muussa, kun ehkä jostain Amazonista voi saada tämmösen, koska tää on kuitenkin sen verran vanha malli. Nykyään on GoPro 8 tullut jo. Semmonen, täällä ei vissi enempää sisältöä ollutkaan. Reppu on tyhjä. Kaikki tavarat on tyhjennetty täältä ulos. Ja tämmöisellä setupilla mä kuvaan näitä mun videoita, näitä b-rolleja, footageita, näitä mun vlogeja. Plus sit mulla on vielä toinen reppu tätä Mackiä varten, koska tää Mackihän ei mahdu tohon noin, koska tää on tyyliin yhtä iso kuin tää reppu. No näyttää, näin niinku millään mahdu tähän samaan. Niin mulla on tässä ennen reppu tähän Mackiin. Tosiaan, sit tohon Mackiä jotenkin laturi tottakai, mutta sitä mä en tiedä hakee, kun kaikki tietää minkälainen on laturi tietokoneeseen. Mutta, semmonen video tällä kertaa. Pistäkää ihmeessä likeä, jos tykkäsit videosta, jakakaa frendeille, antakaa kommenttia, palautetta, ihan mitä haluatte. Pistäkää ehdotuksia, uskotte jotain tämän tyyppisiä videoita useammin, jotain vlogeja.
jotain tällaista. Mä lähden heinäkuussa Intiin, joten videota ei tuu nyt sit Intin aikana kauheasti välttämättä. Ehkä silloin tällöin, no ei okei, nyt ei nytkään tullut kauhean aktiivisesti. Mutta Intin jälkeen mä muutan oman kämppään. Sit alkaa tulemaan tavaraa, niin mä oon perusti. Et pistäkää äkkiä kanavan tilaukseen valmiiksi ja kello päälle sinne. Subscribe-napin vieroon se kello, painakaa sieltä päälle se, niin sitten näette, kun mä teen uuden videon. Ja näin. Intin jälkeen lisää näistä sitten. Katsellaan, mitä kaikkea tulee tulevaisuudessa. Mut ei mitään, me nähdään ensi videon parissa. Siihen asti se on. Moro! Heippa!